No niin, hyvää päivää kaikille. Mä olen siis Marke Hietanen-Peltola ja olen tuota samasta yksiköstä, missä Marjatta, eli lapset, nuoret, perheet yksiköstä ja hyvinvointiosastolta. Ja mä puhun teille nyt opiskeluhuollosta tässä. Keskustelu virisikin jo sinne kouluikäisiin äsken ja se on ihan hyvä. Mietin sitä, että kun Marjatta kertoi sitä perhekeskuksesta, että miten siellä yritetään lapsia ja perheitä auttaa, niin kaikki sama kyllä pätee tänne opiskeluhuoltoon ja oikeastaan se ihan samat ajatukset, että yritetään vahvistaa niitä voimavaroja ja kaikkea hyvää ja ehkäistä sitä riskejä ja tämmöistä niin kuin ongelmien kasautumista. Ja myöskään en näe, että nämä on ihan irrallisia systeemeitä, ei millään lailla, että paljonhan meillä on nyt ajatusta, että niin kuin on semmoista yhteistä perhekeskuksessa ja opiskeluhuollossa, ja perhekeskuksessa on nämä tämmöiset erityispalvelut tai ainakin osa niistä, mitä kouluikäisetkin käyttää, että missään nimessä nämä ei ole niin kuin semmoisia, että sitten siirrytään palvelusta toiseen, kun mennään kouluun. Mutta se on ihan äärettömän tärkeää, että nämä opiskeluhuollon palvelut tarjotaan siellä koulussa, siellä oppilaitoksessa. Ja välillä kun on puhuttu, että perhekeskus tarjoaa myös kouluikäisille palveluja, niin ollaan törmätty sellaiseen ajatukseen, että kuraattoreja ja psykologeja ollaan siirtämässä sinne jonnekin toimipisteeseen nimeltä perhekeskus. Ja siksi me ollaan jotenkin aika varovaisia, kun me tästä puhutaan, että totta kai se palvelee kouluikäisiä, mutta ne koulun opiskeluhuoltopalvelut ei saa koskaan siirtyä sieltä koulusta ja oppilaitoksesta mihinkään muualle. Vaan ne palvelut, mitä me tarvitaan perhekeskuksesta kouluikäisille, niin ne tuodaan sieltä sitten kouluille. Tämä on niin kuin ehkä tämä visio tässä. Mutta, eli tämä toinen matalan kynnyksen palvelujen verkostoimiseen projekti on varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukena, mutta mä puhun kuitenkin nyt opiskeluhuollosta. Vaikka se varhaiskasvatus tuossa nimessä on ja varhaiskasvatuksen ikään kuin semmoinen yhteisöllinen hyvinvointityö menee tähän hyvin. Ja mä toivon, että varhaiskasvatusihmiset näkee sen nyt, kun mä puhun yhteisöllisestä opiskeluhuoltotyöstä, niin mä puhun koko aika myös siitä varhaiskasvatuksen ikään kuin siitä semmoista siellä tehtävästä hyvinvointityöstä. Eli opiskeluhuoltoonhan on oikeutettuja kaikki esiopetuksen, perusopetuksen ja sitten nuorisoasteen ammatillisen ja lukiokoulutuksen oppilaat ja opiskelijat. Ja tämä on hyvin erilainen palvelu nyt, kun tämä perhekeskus, mitä Marjatta tuossa vasta lähti ikään kuin määrittelemään, niin meillä on nyt ihan äärettömän tarkasti sitten määritelty, että mikä tämä palvelu on ja mitä siellä tehdään. Et ollaan hyvin erilaisessa tilanteessa, ei tarvitse enää sitä pohtia, että kuka siellä toimii ja miten toimii. Mutta se ei kyllä tarkoita sitä, että se mitenkään toimisi tämä palvelu vielä äärettömän hyvin. Et meillä on aika uusi lainsäädäntö, tämä on mahdotonta pitää silmälaseja ja mikkiä samojen korvien takana. Löytäisi vielä uudestaan. Tai jos mä pidän sitä näin, se on ehkä helpompi. Eli on oppilas- ja opiskelijahuoltolaki vuodelta 2013, astui voimaan elokuun alussa 2014. Ja siellä on hyvin tarkkaan määritelty todellinen tehtävät, ja se on hyvä laki, siellä on hyviä arvoja. Siellä on sitä osallisuutta, siellä on moniammatillista yhteistyötä, siellä on tarkkoja ohjeita tietosuojakäytänteistä. Eli lainsäädäntöön mä koen, että ei tarvita mitään sellaista uutta, että siellä määriteltäisiin rakenteita. Toisin kuin perhekeskuksessa ei ole ikään kuin mitään lainsäädäntöä takana yhdistämässä niitä palveluja. Mutta tämän lain toimeenpano tai jalkauttaminen sinne kentälle ei ole vielä täysin onnistunut. On hyvin suuria eroja eri paikkakunnilla siitä, että miten niin kuin toimitaan tämän lain mukaisesti. Ja ehkä ne kaikki sellaiset arvot ei sieltä myöskään ole siirtynyt, esimerkiksi tämä osallisuus, oppilaiden, opiskelijoiden osallisuus, vanhempien osallisuus, niin ne ei ole kaikki vielä ihan hyvin toiminnassa. Eli lainsäädäntökään ei yksinään tietenkään muuta mitään. Paljon on sellaista kehittämistyötä, joka kuulostaa hyvin samanlaiselta kuin perhekeskuksessakin. Joudutaan miettimään, että mitä se toiminta sitten on ja miten se toteutetaan. Ja opiskeluhuolto jakautuu
yhteisölliseen opiskeluhuoltotyöhön ja yksilökohtaiseen opiskeluhuoltoon. Ja yhteisöllinen työ on se ensisijainen ja tärkein toimintamuoto. Ja tavoitteena on tietenkin se, että se yhteisö, se kasvuyhteisö, missä lapsi on, perusopetus, esiopetus tai sitten vaikka lukio tai ammattikoulu, että siellä se yhteisö voi hyvin ja se myös ympäristö on terveinen ja turvallinen. Ja sitä kautta autetaan niin kuin lapsia ja nuoria voimaan hyvin ja vahvistetaan heitä, että myös ne lapset, joilla siellä kotona ei ehkä ole niin kuin semmoinen hyvinvointia tukeva ilmapiiri tai olosuhteet, niin heitä voitaisiin niin kuin vahvistaa siellä muussa kasvu- ja kehitysympäristössä. No, miten paljon sitten tehdään tämmöistä yhteisöllistä opiskeluhuoltotyötä oppilaitoksissa? Siinä on paljon kehitettävää. Tässä on kuva, tämä kuvaa vuoden 2014 tilannetta, eli ehkä vielä sillä lailla, jos mä ajattelen tätä lakia, niin ei ole vielä lain toimeenpano ollut kauhean pitkällä, mutta kuitenkin on kysytty, että kuinka paljon nämä eri opiskeluhuollon ammattilaiset käyttää työajastaan tähän yhteisölliseen työhön. Ja tuo sininen palkki on ikään kuin nyt tämä yhteisöllinen opiskeluhuolto. Ja rehtori käyttää eniten, joka onkin tietysti hyvä juttu ja luonnollista. Kuraattori tässä kyselyssä 22% työajasta on arvioinut, menee siihen yhteisölliseen työhön. Psykologilla 17, koululääkärillä 6 ja kouluterveydenhoitajalla noin 20%. Nämä on tietysti vain arvioita ja tämä on perusopetuksen osalta siis. Meillä on tästä nyt seurantojakin tulossa ja käynnissä. Eli se yhteisöllinen työ ei ainakaan työajassa niin kuin näy kauhean hyvin, että se olisi jotenkin se tärkein tapa toimia. No, mitä se yhteisöllinen työ sitten on? Et kun laki tuli voimaan, niin heräsi semmoinen keskustelu, että mitä meidän nyt pitää tehdä, että mitä tämä yhteisöllinen työ on. No, sehän on sitä, mitä koululla on kyllä tehty ikiaikaisesti. Eli kaikenlaisia toimia, millä tuetaan sitä opiskelijoiden oppimista, hyvinvointia, terveyttä, osallisuutta ja sen yhteisen hyvinvointia. Ja siellä laissa määritellään, että tämä tehtävä kuuluu joka ikisellä oppilaitoksessa työskentelevälle, kaikille ammattiryhmille. Et siitä ei kukaan voi enää ikään kuin sanoa, että se ei kuulu mulle. Mutta se mikä, anteeksi, niin tässä on vielä yksi kuva, että mitä se nyt sit saattaa olla se yhteisöllinen työ. Et se ei ole mitään kauhean kummallista. Et se on semmoista tavallista toimintaa siellä oppilaitoksissa. Et miten esimerkiksi ehkäistään kiusaamista, miten pidetään huolta siitä, että kaikki pysyy mukana opinnoissa, miten se koulutyö ja opiskelu järjestetään sillä lailla, että se ei sinänsä aiheuta mitään uhkaa hyvinvoinnille, vaan tukee sitä hyvinvointia. Miten oppilaat, opiskelijat ja huoltajat otetaan osalliseksi siihen toimintaan? Miten tuetaan terveellisiä elintapoja? Miten pidetään huolta siitä, että se oppilaitos on terveellinen paikka olla? Miten ryhmäytetään vaikka uusia luokkia tai huolehditaan siitä, että se vuorovaikutus toimii koulun sisällä oppilaiden kesken ja myös henkilöstö ja oppilaiden kesken? Eli aika tavallisia asioita. Ja näitä varmaan on kaikkia tehty jo ennen oppilas- ja opiskelijahuoltolakia, että mitään uutta ei ole keksitty ikään kuin. Mutta se, että se pitäisi ehkä vähän eri lailla toteuttaa, sen työn pitäisi olla tavoitteellisempaa, suunnitelmallisempaa, sitä pitää arvioida ja tehdä ehkä laajemmassa yhteistyössä kuin aikaisemmin. Että se ei enää voisi olla sitä, että kun joku soittaa ja tarjoaa jotakin huumepussia koulun pihalle, niin sitten siihen tarrataan, ja kun joku toinen soittaja tarjoaa jotakin muuta, niin sitten siihen tarrataan, vaan pitää tehdä suunnitelmallisesti. Ja se suunnitelmallisuus tarkoittaa tietenkin sitä, että pitää tietää, mitä tarvitaan. Ja että pitää olla tietoa siitä nykytilanteesta. Ja tietoa saa esimerkiksi kouluterveyskyselystä, sitten näistä opetushallituksen ja THL:n yhteisistä terveyden edistämisaktiivisuuskyselyistä, joita tehdään perusopetukseen ja toisen asteen oppilaitoksiin joka toinen vuosi.
laajoista terveystarkastuksista saa tietoa ja sitten myös oppilaitokset tulee 3 vuoden välein tarkastaa niiden terveellisyys, turvallisuus ja yhteisön hyvinvointi. Ja se on semmoinen hetki, jolloin niin kuin pitää pysähtyä arvioimaan aika laajaa määrää erilaisia asioita. Ja siitä on tehty esimerkiksi semmoinen opaskin tässä vastikään, että mitä kaikkea siinä pitäisi arvioida ja kenen siihen yleensä tulisi osallistua. Ja sitten näiden tietojen perusteella pitäisi suunnitella, että mitä me tarvitaan meidän oppilaitoksen yhteisöllisessä työssä. Tehdään jonkinlainen suunnitelma, mitä tämän kouluvuoden aikana tehdään, miten sitä sitten arvioidaan, kuka tekee, milloin. Että se olisi todella tämmöistä suunnitelmallista eikä sattuvan parasta tämä yhteisöllinen työ. Ja tästä yhteisöllisestä työstä, sen koordinaatiosta oppilaitoksissa ja kouluissa vastaa oppilaitoksen opiskeluhuoltoryhmä. Se on siellä laissa sanottu hyvin yksiselitteisesti. Ja koska tämä ryhmä, toisin kuin joskus muinoin, niin hoitaa vain näitä yhteisöllisiä tehtäviä, niin siinä ryhmässä esimerkiksi tietosuojakysymykset ei tule koskaan ongelmaksi, vaan sinne voidaan ottaa ihan kaikkia tahoja, ketkä katsotaan tarpeellisiksi ja ketkä haluaa osallistua myös niin kuin sen oppilaitoksen ulkopuolelta. Ja se on tosi tärkeää, että siellä on ne opiskelijat ja huoltajat mukana, mutta että niin ei tapahdu tällä hetkellä vielä kaikissa kunnissa tai kouluissa. Ja mä haluan nyt vielä tarkentaa, joka olisi pitänyt tietysti tehdä alussa, että kun me puhutaan opiskeluhuollosta, niin kaikki lapset on opiskelijoita ja kaikki esikoulut, koulut ja oppilaitokset on oppilaitoksia. Että kun mä puhun opiskelijoista, niin mä tarkoitan myös niitä eskareita. Eli tämä on nyt yhteisöllistä opiskeluhuoltotyötä. Sitten mennään yksilökohtaiseen, että mitä se sitten on siellä oppilaitoksissa. Sekin on tosi tarkkaan määritetty laissa, meidän ei tarvitse sitä alkaa pohtia yhtään. Yksilökohtainen opiskeluhuolto tarkoittaa koulu- ja opiskeluterveydenhuollon palveluja, opiskeluhuollon kuraattori- ja psykologipalveluja, ja sitten se tarkoittaa monialaista yksilökohtaista opiskeluhuoltoa, josta mä kohta kerron tarkemmin, mutta käytännössä se on monialaisen asiantuntijaryhmän toimintaa. Ja sitten erityisoppilaitoksissa vielä tietyt sosiaali- ja terveyspalvelut kuuluu tähän yksilökohtaiseen työhön. Ja tämä yksilökohtainen työ on nyt siis sekä ehkäisevää että myös tämmöistä tukea tarjoavaa ja hoitavaa. Et esimerkiksi terveystarkastuksethan on ihan puhdasta ehkäisevää työtä ja sitten taas esimerkiksi tämä monialainen asiantuntijaryhmätyöskentely voi olla hyvin tämmöistä monialaista tiivistä työskentelyä ja tukea tarjoavaa. Et pitäkää tämäkin mielessä, kun välillä niin kuin jotenkin kuulee sellaista, että kaikki opiskelijat on yhteisöllisen työn piirissä ja sitten ne, joilla on ongelmia, niin on yksilökohtaisia, mutta se ei ole siis totta, vaan tämä on myös ehkäisevää. Esimerkiksi nämä tosiaan terveystarkastukset. Lyhyesti kerron näistä eri palveluista, kun en tiennyt, että ketä alan ihmisiä täällä nyt on ja kuinka tuttuja nämä on. Eli nämä yksilökohtaiset palvelut tai yksilökohtainen opiskeluhuolto on kouluterveydenhuollon palvelut, jonka perusta on tietenkin nämä terveystarkastukset, joka tehdään joka ikinen luokka siellä perusopetuksen aikana. Ja ensimmäisellä 5. ja 8. luokalla on laaja terveystarkastus, johon pyydetään huoltajat mukaan, ja niissä arvioidaan myös koko perheen hyvinvointia sen lapsen hyvinvoinnin lisäksi. Ja niissä järjestetään tukea myös vanhemmille, jos semmoinen tuen tarve havaitaan. Ja sitten kouluterveydenhuoltoon kuuluu myös seurantakäynnit ja lisäkäynnit tarpeen mukaisesti. Että näissä tarkastuksissa voi tulla asioita, joiden vuoksi tavataan oppilaita tiiviisti jatkossa, tai sitten ihan vaan muuten oppilas voi tulla tai joku asia ilmi, että tarvitaan tämmöisiä lisäkäyntejä. Terveydenhoitajilla on avoimet vastaanotot joka ikisellä oppilaitoksella, sinne oppilaat saa mennä silloin, kun on asiaa. Sitten on vielä suun terveydenhuoltoja ja joitakin tämmöisiä erikoistutkimuksia, erikoislääkäripalveluja, jotka kuuluu kouluterveydenhuoltoon ja maksetaan sitä kautta.
Esikouluikäisten terveyspalvelut tulee lastenneuvolasta ainakin tällä hetkellä, ja tämä on vähän semmoinen vaikea juttu, jota varmaan täytyy miettiä, kun osa esikouluista on koulujen yhteydessä. Silloin on tietysti kauhean luonnollista, että kouluterveydenhuolto hoitaisi heidän asioita, mutta että osahan on siellä päiväkodeissa, ja silloin taas jotenkin tuntuu luontevalta, että ne tuleekin sieltä neuvolasta. Mutta muistakaa, että kouluterveydenhuolto on muutakin kuin niitä tarkastuksia. Et valitettavan usein kuulee semmoista, että et nehän vaan tarkastaa niitä lapsia, eikä ne ehdi muuta tehdä. Mutta se ei ole totta, eikä sillä ei oikeasti toimitakaan. Paljon siellä tehdään muutakin. Mutta tarkastukset on loistava tilaisuus tunnistaa asioita. Ja opiskeluhuollolla on muutenkin hyvä tilanne ikään kuin siinä, kun äsken keskusteltiin just siitä, että miten nämä hakeutuu nämä asiakkaat sinne perhekeskukseen, niin koulussahan on kaikki lapset. Ne tavoitetaan joka ikinen perhe sieltä, jos halutaan. Sitten opiskeluterveydenhuolto, jonka sisältö tässä on nyt vain toisen asteen osalta, koska korkea-asteellakin on opiskeluterveydenhuoltoa, mutta se ei enää ole opiskeluhuoltoa. Et siksi käsittelen nyt vain toisen asteen osalta. Siellä on myös tarkastuksia lukioissa ja ammattikoulussa sekä ensimmäisenä että toisena vuonna ja lisäkäyntejä tarpeenmukaisesti. Ja opiskeluterveydenhuoltoon kuuluu aina myös sairaanhoitopalvelut. Et heillä ikään kuin on oikeus hoidattaa sairauksia siellä. Kouluterveydenhuoltoon ne ikään kuin eivät kuulu, mutta kyllähän sielläkin paljon tehdään esimerkiksi tämmöistä mielialapulmia ja muita, mutta opiskeluterveydenhuoltoon kuuluu myös kaikki tämmöiset muut sairaudet ja ehkä vähän akuutimmatkin asiat. Samalla lailla terveydenhoitajan avoin vastaanotto siellä saatavilla. Kuraattoripalvelut kuuluu olla jokaisessa oppilaitoksessa nyt sitten lain jälkeen. Ja kuraattorin tehtävät, mä olen tähän nyt koonnut ne sieltä tuon lain hallituksen esityksestä. Ja aina kun olen tämän esityksen pitänyt, niin saan kommentteja jälkeenpäin, että mitkä ne kuraattorin tehtävät on. Mutta nämä on ne, jotka on siellä hallituksen esityksessä. Että niitä ei ole sen tarkemmin siellä lakipykälissä määritelty. Ja voi olla, että niissä on vähän vaihteluakin eri paikkakunnittain ja riippuen varmaan, ketä muita työntekijöitä on kouluissa ja oppilaitoksissa. Mutta kuitenkin kuraattori selvittelee opiskelijan tilannetta, arvioi tuen tarvetta. Voi tehdä sosiaalisia selvityksiä, voi ohjata erilaisia tukikeskusteluja, tukee perheitä ja on mukana koulunkäyntijärjestelyjen miettimisessä. Ja opiskeluhuollon psykologipalvelut on myös lakisääteiset. Ja psykologi usein nykyisellään keskittyy tämmöisiin oppimisasioihin, mutta totta kai heillä on taitoa moniin muihinkin mielenterveysasioihin ja tukee kehitystä ja tekee perheiden kanssa yhteistyötä. Sitten tämä monialainen asiantuntijaryhmä, joka oli yksi tämän yksilökohtaisen opiskeluhuollon työmuoto, niin se on sellainen ryhmä, joka kootaan opiskelijan ympärille silloin, kun on tarvetta paneutua asioihin tarkemmin tai jotakin tuen tarvetta ja pitää miettiä, mitä tehdään. Eli tämä ei ole mikään määränmuotoinen ryhmä siellä oppilaitoksissa, vaan se pohditaan aina sen mukaisesti, että ketä se opiskelija tarvitsee tämän asian hoitamiseen. Sen voi koota kuka tahansa oppilaitoksen toimija ja todella yhdessä sen opiskelijan ja huoltajan kanssa pohditaan, että ketä pyydetään. Ja se ryhmän kokoonpano vaihtelee, että tämä on ehkä tämmöinen vähän niin kuin uusi, tuli sen lain myötä ikään kuin uusi toimintamalli, että aikaisemmin oli semmoisia määrämuotoisia ryhmiä, missä käsiteltiin kaikkien ongelmaoppilaiden asioita, mutta nyt ei enää ole semmoisia, vaan nyt sitten mietitään ja yksilöllisiä ryhmiä. Ja hirveän tärkeää on, että ne opiskelijat ja vanhemmat on mukana näissä, ja se ei ole mitenkään itsestäänselvyys tänä päivänä. Et paljon edelleen jotenkin kova tarve on jatkaa sitä vanhaa toimintaa, että meillä on paljon tässä työtä. Ja tässä laissahan sitten tuli vielä uusi rekisterikin, johon kirjataan tämän ryhmän toiminta. Et perusopetukseen on viime syksynä tehty se terveyden edistämisaktiivisuuskysely. Ja siellä esimerkiksi noin puolet
perusopetuksen peruskouluista, puolet peruskouluista ilmoittaa, että heillä tässä koulun opiskeluhuoltoryhmässä, jonka kuuluisi siis niitä yhteisöllisiä asioita vaan käsitellä, niin puolet ilmoittaa, että siellä käsitellään oppilaan opiskeluhuoltoon liittyviä ja siihen tukeen liittyviä asioita. Ja suunnilleen saman verran ilmoittaa myös, että siellä ryhmässä käsitellään oppimisen tukeen liittyviä asioita, joissa pitäisi toimia itse asiassa ihan samalla lailla kuin tässäkin, että koota tarvittava ryhmä. Eli ihan vielä me ei olla niin kuin kaikkea, kaikki toiminta ei vielä ole sellaista kuin laki edellyttäisi. Sitten, mitä nyt sitten tässä LAPE-ohjelmassa tämän asian suhteen? Se on siis oma osaprojekti varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena. Ja sille on asetettu tavoitteita, joista ensimmäinen on, että nämä ympäristöt ja yhteisöt olisi hyvinvointia vahvistavia. Ja tämä yhteisöllinen työ on suunnitelmallista ja tavoitteellista. Ja toisena tavoitteena on se, että nämä yksilölliset työmuodot vahvistaa myös sitä hyvinvointia, ja niitä olisi helposti siellä saatavilla, ja että ne räätälöitäisiin myös yksilöllisesti sen tarpeen mukaisesti kunkin oppilaan kohdalla. Ja tuloksina tietenkin haluaisimme nähdä tällaista, että opiskeluhuolto ja varhaiskasvatuksen hyvinvointityö toteutuu yhdenmukaisesti eri puolilla maata. Työ on tavoitteellista, se tehdään suunnitelmallisesti ja tilannetta arvioidaan aina välillä. Ja että se työ pohjautuu tietoon ja todettuihin tarpeisiin. Vanhemmat, lapset ja nuoret olisivat osallisina kaikissa näissä opiskeluhuollon eri prosesseissa ja työtavoissa. Ja sitten näitä yksilökohtaisia palveluja, tukea ja hoitoa tarjottaisiin yhtenä toiminnallisena kokonaisuutena. Niin kuin mä äsken kerroin, että siellä on kouluterveydenhuolto, opiskeluterveydenhuolto, kuraattori- ja psykologipalveluja. Ja hirveän monessa paikassa ne menee ihan semmoisina omina polkuinaan, missä ihan liian vähän on semmoista vuoropuhelua. Et voi olla niin kuin jokaisen linjan asiakkaana, eikä tiedä, toinen toimija ei välttämättä tiedä. Sitten tietenkin toivomme, että palvelut on asiakaslähtöisiä ja että työtä tehdään tosi tiivissä yhteistyössä tietenkin sen opetuspuolen ja varhaiskasvatuksen kanssa koko ajan. Ja siellä meidän projektisuunnitelmassa on asetettu 4 toimenpidettä, päätoimenpidettä, että mitä nyt pitäisi tämän asian suhteen tehdä. Ja niistä ensimmäinen nyt kohdistuu nimenomaan tähän yhteisölliseen työhön. Eli tavoitteena on kehittää sen sisältöjä ja toimintatapoja. Aika paljon nyt juuri sen suuntaisesti, mitä tuossa äsken kerroin, että mitä kohti pitäisi pyrkiä ja minkälaista se hyvä yhteisöllinen työ on. Eli toimintakulttuuria vahvistetaan. Kiusaamisen ehkäiseminen ja siihen puuttuminen on yksi tärkeä asia, joka on tietenkin sitä yhteisöllistä työtä, mutta se on haluttu nostaa ihan erilliseksi vielä näissä alatoimenpiteissä. Sitten vapaa-ajan toiminnan ja harrastustoiminnan vahvistaminen. Vanhempien tukeminen kasvatustehtävässä, sekin on yhteisöllistä työtä, kun sitä tehdään esimerkiksi vanhempain illoissa tai näin oppilaitoksissa. Ja sitten vielä tavoitteena on semmoinen, että laadittaisiin ihan tämmöisen oppilaitoskohtaisen opiskeluhuoltoryhmän semmoinen hyvä toimintamalli, että miten he veisivät tätä yhteisöllistä työtä systemaattisesti eteenpäin. Toinen toimenpide kohdistuu siihen yksilökohtaiseen työhön. Pyritään syventämään sen sisältöjä ja toimintatapoja kehittämään. Ja yksi tärkeä juttu tässä olisi juuri se, että nämä opiskeluhuoltopalvelut järjestettäisiin yhtenä kokonaisuutena. Ja toivottavasti nyt tulevassa sote-rakenteessa ehkä sitten saman tuottajan toimesta
sillä lailla, että ei tarvitsisi niin kuin tietää, että mitä niistä palveluista hakisi. Et esimerkiksi näissä psykososiaalisissa ja psyykkisissä pulmissa, niin nyt ne opiskelijat jakautuu ikään kuin joko sinne koulu- ja opiskeluterveydenhuoltoon, kuraattorille tai psykologille. Ja joskus, tai meillä on sellainen tilaisuus, missä nuoret itse kertoo, mitä he toivoisi ja miltä heistä palvelut näyttää. Ja he toi sitä esiin, että on kauhean ahdistavaa, kun ei tiedä, kenelle kuuluu mennä. Ja joskus, kun olen jossain katsonut nettisivulla, kun oppilaitosten kuraattorit ja psykologit ja kouluterveydenhuolto esittelee, että mitä he tekevät, niin nehän on aivan päällekkäisiä ne tehtävät. Että voi tulla kaikissa, jos on jotain mielialapulmaa tai muuta, niin kyllä siinä onkin varmaan vaikea niin kuin arpoa, että kenelle tämä kuuluisi ja jännittää, että menenkö mä nyt oikealle ihmiselle. Etenkin kun sit voi olla niin, että se voikin olla se ensimmäinen käynti niin, että tulitkin väärälle, että menekin tolle. Että tämmöisestä meidän pitäisi päästä pois. Eli että olisi ikään kuin semmoinen yksi paikka, minne siellä oppilaitoksessa mennään ja siitä se lähtee homma sitten kulkemaan. Ei tietenkään niin, että kaikki asiat on yhteisiä, mutta että suuri osa asioista voi olla. Ja ajatuksena on ihan semmoinen, että olisi niin kuin yksi asiakaskunta, kenties yksi rekisterikin, mutta puhutaan siitä vielä ehkä enemmän sitten siellä pajassa. No sitten näitä erityistason palvelujen, opiskeluhuoltopalvelujen ja oppilaitoksen näitä yhteistyökäytäntöjä pitäisi kehittää näiden perheiden tarpeisiin, jotka tarvitsevat enemmän tukea. Esimerkiksi tämmöinen koulukuntoisuuskäsite on tässä noussut esiin monta kertaa ja on monissa koulussa aika sellainen ajankohtainenkin asia, että kuka arvioi, milloin opiskelija on koulukuntoinen, että milloin hän voi tulla. Ja sitten kun kysyy vähän eri toimijoita, niin jokaisella on oma näkemys ja se on aika sekava paletti, että miten sitä tällä hetkellä nyt arvioidaan. No sitten täällä on tämmöinen ehkä hölmökin toimenpide, kun varmistetaan lainmukaiset toimintatavat, mutta kun mä äsken kerroin, mikä se tilanne on, niin ymmärrätte ehkä, miksi tämmöinen on toimenpiteenä. Eli sitä tarkoittaa varmaan koulutusta ja ohjausta. Esiopetuksen yksilökohtainen opiskeluhuolto on aika hankala kanssa, ja eri kunnat on eri lailla tässä edenneet. Joissakin kunnissa on hyvät mallit, joissakin odotetaan valtakunnallista mallia, jonka tekemistä ei ole vieläkään aloitettu, mutta että ehkä sekin tässä tämän hankkeen aikana aloitetaan. Ja sitten tavoitteena on se mallintaa näitä varhaisen tuen ja hoidon käytänteitä, mitä voitaisiin tuoda sinne oppilaitoksiin sitten. Ja tässä esimerkiksi se perhekeskus on varmaan tärkeä yhteistyötaho ja myös nämä erityispalvelut. Sitten LAPE-kouluosion toimenpiteinä on vielä tämmöinen sähköisten palvelujen ja menetelmien kehittäminen, joka tapahtuu enemmän tämmöisen valtakunnallisella tasolla. Tässä ei nyt esimerkiksi niihin maakunnallisiin hankkeisiin ei odoteta, että tämmöisiä kehitetään. Mutta on ollut puhetta esimerkiksi kouluterveydenhuollon esihaastattelulomakkeiden viemisestä Omakantaan tai tämän tyyppisistä asioista. Ja sitten tämän LAPE-hankkeen tiimoilta voitaisiin ehkä järjestää koulutusta. Ja monenlaista koulutusta tarvitaankin varmaan sekä ihan näihin vuorovaikutustaitoihin että lainsäädäntöön ynnä muuhun. Kiitoksia.